Sään tarjoaa myllyn paras. Hyvää alkanutta viikkoa. Huomenna on koko maassa vielä poutaista ja aika lämmintäkin, mutta puolen viikon maissa uusia sateita yrittää taas lännestä. Kaakko ja etelä eilen ja tänään kastellut matalapaine on nyt väistymässä ja tilalle virtaa kuivempaa ilmaa. Se joutuu torstaina kuitenkin antamaan periksi sateelle, nimittäin lännestä saapuu matalapaine ja loppuviikon ennuste on kyllä aika epävarmaa, mutta toivo on, että viikonlopuksi tulisi kauniimpaa säätä. Huomenna aamulla siis kaakonkulmalla sataa. Muualla on poutaa ja lännessä aurinkoistakin. Lämpötila on yleisesti 10 asteen paikkeilla, paitsi pohjoissa Lapissa, jossa on mahdollisen hallayön jäljiltä viileämpää. Päivän aikana kaakossakin sade vähitellen lakkaa, mutta taivas ei taida siellä vielä päästä selkenemään. Niinpä iltapäivällä kaakossa jäädäänkin 15 asteeseen, kun lännempänä päästään parinkympin lukemiin. Lännempänä aurinko paistaa pilvien lomasta ja tuuli käy kohtalaisesti pohjoisesta. Keskiosassakin aurinko pääsee esiin vaihtelevasti lämpötilaan 15 asteen yläpuolella. Pohjoisen taivaalla on pilviä aika tavalla, mutta sateelta vältytään, paitsi ehkä tuolla käsivarren suunnalla, jossa voi taivaalta tulla jokunen tippa vettä. Lämpötila on pohjoissa 10 ja 15 asteen välillä. Keskiviikkokin on pääosin poutainen päivä koko maassa, mutta lännessä on jo uusia sateita uhkailemassa. Pilvisyys on runsaan puoleista ja niinpä lämpötiloissa jäädäänkin huomisen luvuista muutamalla asteella. Ja hallaa voi esiintyä idässä. Torstain vastaisena yönä tuo alussa mainittu matalapaine liikkuu lounasosien yli ja siitä tulee sateita etelään ja keskiosiinkin torstaipäiväksi. Seassa voi olla myös ukkosta. Päivä on aika syksyisen viileä ja 15 astetta taitaa jäädä haaveeksi suuressa osassa maata. Perjantaiksi tuskin lämpenee ja koleutta lisää vielä navakka pohjoistuuli. Sade on sentään jo menossa ohi itärajan tuolle puolen. Ja tämänhetkisen ennustetiedon mukaan matalan jälkipuolella viikonlopuksi meille pääsee kuivempaa ja ehkä myös lämpöämpää ilmaa. Ja voi olla, että viime lauantain kaltainen kaunis kesäpäivä olisi sieltä ehkä tulossa. Ennen kuin päästään Jussia urheiluruutuun, pari sanaa operaatio maasta. Se on Nelosen ja WWF:n yhteinen kampanja ilmaston ja Itämeren pelastamiseksi. Tavoite on kerätä 1 000 000 euroa. Osallistu keräykseen netissä. Osoite on tässä. Nyt urheilua. Säästä mukavaa illanjatkoa.